Moi, se on RTTP, tää on vain prototype. Tämän videon aiheena tulee olemaan ensimmäinen peli Black Ops 4. Mä menin äsken oikeastaan matsiin, mikä loppui melkein saman tien kesken. Mä en saanut sillä oikein mitään aikaan, kuten huomaatte, niin mä oon yksi levellä tällä hetkellä. Mä ajattelin nyt, että mä nauhoittaisin kokonaisen pelin tänne YouTuben puolelle, että miten tää tulee menemään. Ja niin, tässä oikeastaan aika lailla on tää koko video aihe, että te näette, kun mä pelaan ensimmäisen kokonaisen pelin tässä Black Ops 4. Se, että mitä mä voin sanoa tästä on kuitenkin valmiiksi sen perusteella, mitä mä olin viime lopissa ehkä 2 minuuttia yhteensä. Niin mä voin sanoa sen verran, että tästä ei meinaa tulla oikein yhtään mitään, koska täällä on ihmisiä, jotka on pelannut tätä peliä jo jonkun aikaa, niinku 10-11 levelisiä. Ja näillä kaikilla ihmisillä on ilmeisesti tällä hetkellä on olemassa Create Class auki, mikä tarkoittaa sitä, että näillä ihmisillä näyttää olevan jo aseissaan niinku Quick Draw ja Rapid Fire. Mikä tarkoittaa sitä, että sä oot koko ajan ihan vitu huonossa asemassa muita ihmisiä vastaan, jotka on alkanut pelaamaan tää betaa heti kun ne on voin. Mä koitin tappaa sen muutaman minuutin aikana muutaman ihmisen, mutta ei siitä tullut hevon vittuukaan, koska ne on loppupeleissä paljon nopeampia niiden aseittensa kanssa kuin sinä. Mä voin vaihtaa classia. Mä en tiedä, mikä näistä olisi oikein. Hyvä. Tämä on ainoa asia, jossa näette olevan Rapid Fire sen takia, koska mä oikeasti tarvisin jonkunnäköisen Quick Draw ja Rapid Fire, että näiden ihmisten perässä pysyisi täällä. Me lähdetään nyt kuitenkin sitten suoraan Black Ops 4 ensimmäiseen peliin, kokonaiseen peliin, mikä mä tuun tässä pelaamaan. Mä en siis lupaa yhtään, että mikä tulee olemaan lopputulos. Jopa sen asian takia, että tää on siis kirjaimellisesti aika lailla mun ensimmäinen peli tässä pelissä. Mua nyt vähän häiritsee tää EpiPenin käyttö tässä pelissä. Okei, joo, mun täytyy mennä vittuun täältä. Elikkä, mitenkä tässä niinku hiilataan itsensä? Tässä pelissä sun hiilit ei siis lataudu automaattisesti, vaan sun täytyy käyttää tommonen vitun epipeni. Niinku... Come on! Mä sain ensimmäisen tapponen. Jipii! Vaihtuiko mun klassi justiin vai luuleks? Mun klassi vaihtuu. Vai vaihtuiko se itsekään? Mä en nyt yhtään liitä. Täällä olisi porukkaa. Täällä on joku. Tässä pelissä on kaas ihmisillä niinku 150 healthia, mikä tarkoittaa sitä, että niitä pitää rättyttää jonkun aikaa. Siinä on se hyvä puoli, että sä et välttämättä häviä gunfightia pelkästään sen perusteella, että kumpi alkaa ampumaan ensin, vaan siinä oikeesti pitää aimata jonkun aikaa sitä ihmistä kohti, ja sitten sen perusteella se gunfight oikeastaan selviää enemmänkin. Aikaisemmissa Call of Dutyissa on ollut meidän melkoinen ongelma, että ihmiset on hävinnyt gunfightia vaan sen perusteella, että kumpi sattuu ampumaan ensin toistaan. Mun täytyy nyt vähän opetella, että miten tää vitu epipeniä oikein käy. Jotain. Okei. Okay. Tyyppi oli aika lailla headglitsissä mua vastaan. Mulla on ilmeisesti FMI tässä, joten mä voin porata läpi asioista. Miten tää grappling hook-systeemi nyt toimii sitten? Jos mä ammutan vaikka tohon, se ei ota siihen. Okei. Okay. Kyllä me päästään käyttämään sitä vähän myöhemmin, vähän paremmin. Voinko mä heittää tolle tyypille medikkipäkkiä? Mitä jos mä kokeilen vaan poraa itteni tonne? Whee! Musta tuntuu, että mä oon kyllä vähän huonossa kohdassa. Tää tyyppi priaimassa, tai tiesi jo, että mä oon valmiina tulossa, mutta... Niinku... Vittu. Jaa, mä menen täältä ylös. Mun täytyy ladata tää ase, koska mulla on mitään hajua, kuinka paljon siinä on panoksia. Okei, tolla tyypillä on huono aimi, se pelasti meidät. Ja sit se tyyppi ampui muu. Tällä tyypillä on joku vitu OP sen verrattuna muu. Siinä ei voinut paljon tehdä, mutta ei huoli. Tässä on koko viikonloppu aikaa levelittää ja sitten me päästään varmaan vetämään vähän parempia settejä tässä pelissä. Mitä vittua? Assault pack. Okei, okay. Mä en tiedä mitä toi sitten niinku, mitenkä toi hyödytti meahan. Hyödytti muahan tasan tarkkaan mun aimea vitu. Mä sain kuitenkin tapon siitä. Mä en tiedä oliko se sitten assisted suicide. Joo, se oli assisted suicide. Se tippui ilmeisesti mapilta. Mä otan ihan mielelläni sen tapoa, ei sen puoleen. Tseka taas, löytyisikö täällä ketään? Ei ilmeisesti. Oi vittu, onks toi Tripmine? Meshmine? Mikä vittu on Meshmine? Hei, toi tyyppi heitti muuten ihan vitusti porukkaa, kun mua eli ne spawnaa täältä. Tuolla. Mun täytyy käyttää epipeni. What? Tuo tyyppi ilmeisesti heitti mua granaatilla. Mä oon vähän hukas tässä kyllä, täytyy nyt myöntää. Niinku... Mä vaan koitan tehdä jotain täällä. Mä katson mihin se riittää. Tuo tyyppi oli ihan vitun lovella. Mä ymmärrän, se tuli vasta spawnilla. Mitenkä se oli nyt jo lovella? Olisiko täällä joku? Täällä on 20 tyyppiä. Mun täytyy eka... niitä on 2. Ei saatana. Mä ajattelin, että mä olisin eka ottanut ton tyypin, jota mä tähtäsin jo valmiiksi, koska mä olisin eka ottanut sen pihalla ja sit mä olisin juossut ton toisen tyypin perään, joka just juos mun ohi. Mä ajattelin, että mä olisin saanut kummatkin tapettua, mutta siinä olikin 2 tyyppiä lopulta, niin tota... Ei siinä voi paljon tehdä. Joku ilmeisesti veti justiin kuoden täällä jollain rynkyllä. GG. Okei, toi tyyppi oli vitun lovilla ja valmiina. Toi tappo vietiin multa, mutta eiköhän me voida elää sen asian kanssa. Okei, tällä tyypillä oli jonkunnäköinen armori, huole saatana.
Oh fuck me, vittu kun mun piti jäädä vähän aikaa miettimään, että mikä se nappula oli, mistä sä käyt toi epipenin, jotta noin sun heltit latautuu. Kuitenkin tota, jos sulla on toi grapplehook, niin mä epäilen kuitenkin, että sillä pystyy oikeasti taktikoimaan tässä pelissä itteensä aika pahoistakin tilanteesta pois sille, että sä selvit hengissä. Tää tyyppi on headglitch, se me ei voi mennä tonne oikein. Mulla on 104 vaan healthia, jotenka mä lyön itteemme tikulla ja me katsotaan, saatisko me mitään aikaa. Ei vittu! Okei, se käytti ultinsa muhu. Se käytti ultinsa muhu ja ilmeisesti mä en tiedä, että onks toi Tempestin kuva vai onks toi joku Nultitupin kuva, millä mut justiin tapettiin. Nää on tällaisia asioita, mitkä sitten selviää vasta siinä vaiheessa, kun olen pelannut tätä peliä enemmän. Mä tiedän muuten, että mä toistan tota, että siinä vaiheessa, kun sä oot pelannut peliä enemmän, niin mä tiedän, että mä toistan sitä sanaa. Lähes tulkoon jokaisessa tilanteessa, mutta se asia johtuu vaan siitä, että minkä takia sä et käyttänyt grapplinu... Mä painoin kyllä, että se käyttäis grapplihukkiin, mutta se vaan ampui sen jonnekin, mutta sit se ei ikinä tehnyt mitään. Okei, miksi mä spawnaan... Miksi mä spawnasin suoraan siitä, mihin mä justiin kuolin? Aika jännä. Aika jännä spawni, täytyy myöntää. Täällä on ilmeisesti joku, mutta me voitettiin tää peli jo. Mun koode oli ensimmäisessä pelissä 1.90, eli melkein kahden koode. Aika jännä. Mä oon erittäin pahoillani siitä, että mulla oli ilmeisesti loppunut kameran nauhoitus kesken. Mä en nyt ymmärrä taas, että minkä takia se oli loppunut, jotenka te jouduitte todistumaan ton mun vanhan facecamin kuva. Mä epäilen, että te huomasitte sen laatuero, mutta mä en itse huomannut sitä, kun mä keskityin tähän peliin tässä. Ensimmäinen peli kuitenkin, mitenkä se meni? Mun mielestä se meni kaiken puolin ihan jees. Toi grapplehook on kyllä semmonen juttu, mitä mä tuun varmasti käyttämään tulevaisuudessa sitten paljon enemmän. Me päästiin 2 leveliä eteenpäin tämän ensimmäisen pelin aikana. Me saatiin 19 tappoa tässä pelissä ja 10 kuolemaa. Se, että mitä me saatiin medalleista, niin ei nyt voi hirveän paljon sanoa muuta kuin se, että me saatiin 6 Kingslayeria, 1 Doublekilli, 1 Afterlife ja 1 Assisted Suicide, mikä oli, minkä varmasti näette tämän gameplayn aikana, mitä siinä tapahtui. Tää on kyllä vähän jännää, että miten tässä niinku näkee nää niinku statsit ihmisiltä. Siinä oli kuitenkin ensimmäinen kokonainen matsi, mitä me ollaan pelattu Black Ops 4:ssa. Mä tuun uppaamaan todennäköisesti aika paljon Black Ops 4:n kontenttia tän viikonlopun aikana, jotenka jos ootte hypäsi tästä Black Ops 4 ja haluatte nähdä siihen liittyen lisää videoita, niin jättäkää ihmiset vaikka tykkäys tälle videolle ja tilatkaa vaikka kanavaa, jos Black Ops 4 kontentti kiinnostaa. Mä tuun päivittelemään sitä niin paljon kuin mä tässä kerkeen tän viikonlopun aikana tänne kanavalle. Ja muuten tää video alkaa vaan aika lailla olemaan tässä. OPRTTP, Tapa Prototype, nähdään seuraavassa videossa. Moi!